Lastenkoti Salmila on Kainuun hyvinvointialueen ylläpitämä lastensuojeluyksikkö. Olemme aloittaneet toiminnan vuonna 2008 ja toiminta on laajentunut vuonna 2014. Salmila koostuu 2 asuinyksiköstä ja SOS-kriisityön yksiköstä. Salmila järjestää ympärivuorokautista lastensuojelun sijaishuoltoa, sosiaalipäivystystä, turvakotitoimintaa ja arviointi- sekä kriisityötä. Asuinyksiköissä tehtävä työ on korjaavaa kasvatusta ja ohjausta. Toiminta on hyvin kodinomaista. Kasvatuksen ja ohjauksen keinoin lapsille ja nuorille tarjotaan turvallinen kasvuympäristö, jossa heidän kanssaan opetellaan peruselämisen taitoja sekä tuetaan heitä pääsemään yksilöllisesti asetettuihin hoito- ja kasvatussuunnitelman mukaisiin tavoitteisiin. Kasvatustyötä tehdään tiivissä yhteistyössä vanhempien ja moniammatillisen verkoston kanssa. Kainuun sosiaalipäivystys ohjaa ja neuvoo kiireellisen sosiaalihuollon tarpeessa olevia kuntalaisia Kainuun alueella. Sosiaalipäivystyksen tehtäviä ovat äkilliset kriisit, kuten perhe- ja lähisuhdeväkivaltatilanteet, onnettomuudet, päihde- ja mielenterveysongelmat tai ilman hoivaa ja turvaa jäänyt lapsi tai vanhus. Sosiaaliohjaaja ottaa vastaan lastensuojeluilmoituksia ja sosiaalihuoltolain mukaisia yhteydenottoja tuen tarpeen arvioimiseksi. Antaa asiakkaalle puhelimitse ohjausta ja neuvontaa sekä tekee sosiaalipäivystystehtäviin liittyviä kotikäyntejä sosiaalityöntekijän kanssa. Turvakoti on tarkoitettu perhe- ja lähisuhdeväkivallan kohteeksi joutuneille tai sen uhan alla oleville. Turvakoti tarjoaa turvallisen asumisen lähisuhdeväkivallan kohteelle ja lapsille, kriisiapua lapsille ja aikuisille sekä apua ja neuvontaa käytännön asioiden hoitamisessa. Työskentely turvakodilla tapahtuu yhteistyössä Oulun turvakodin kanssa. Etsimme jatkuvasti sote-alan ammattilaisia moniammatilliseen tiimiimme. Tälläkin hetkellä on työpaikkoja yksikköömme tarjolla.